Keväällä 1981 Matti Ilmasta lähestyy määrätietoinen lahjoittaja. Minä nimittäin soitin siitä kulttuurirahastolle. Joo. Ja soitin, ilmoitin, että minulla olisi aikomus, mutta että mulla on myöskin vaatimus. Mirjam Helin kertoi, että hän haluaa perustaa tämmöisen kansainvälisen laulukilpailun. He tietysti harkitsivat ja suunnilleen viikon kuluttua minä sain vastauksen, että he ryhtyvät siihen mielellään. Ilmanen mun mielestä niin kuin aika nopeasti innostui siihen asiaan. Tarkoituksena siinä oli tietysti niin kuin kehittää laulutaidetta, nostaa Suomea maailmankartalle ja nostaa suomalaisen laulun tasoa myöskin. Tämä maisteri Matti Ilmanen Kulttuurirahastosta ja sitten tämä meidän sihteerimme Sirpa Hietanen. Ja sitten minä itse, niin me kävimme kuuntelemassa kuusi laulukilpailua yhteisesti. Siis. Ja sitten me kokoonnuimme ja meillä oli kuusi laulukilpailua sitten seulottavana. Tuota saadaan, tuo on ihana, tuo tehdään ja tätä ei saa tapahtua. Ja. Mirjam Helin oli itse joutunut luopumaan laulajan urasta. Ensin isän ja sitten aviomiehen painostuksen takia ei oikein päässyt toteuttamaan niitä lahjoja. Mutta että hän halusi sitten kuitenkin tällä tavalla niin kuin edistää sitä asiaa, jota hän rakasti. Mirjam Helin, suuri persoonallisuus, avoin sydän, avokätinen lahjoillansa ja nimenomaan hänen suhteensa nuoriin talenteihin oli fantastinen ja esimerkillinen. Ja tietysti Mirjam Helin kilpa, se osoittaa, mitä hän sai aikaiseksi. Kansainvälisestä Mirjam Helin laulukilpailusta on tullut yksi maailman arvostetuimpia laulukilpailuja. Mirjam Helin itse luuli lahjoitusta tehdessään, että hän ehtisi nähdä yhden kilpailun toteutuvan. Mutta ennätti kokea peräti 5 kilpailua elämänsä aikana. Rakas Mirjam, olet antanut ja annat niin paljon niin monelle. Sydämen syvyydestä kiitos.